on paikka, jossa eräs henkilö istui toisinaan ja saattaa monet istua vieläkin toisinaan. Olen kuullut niiden olivipuiden vieressä on myös kastanjapuita. En ole varma. Olen nähnyt sitä. Mutta luulisin, että siellä on kana. Haulikko ei siihen yllä, koska se on niin pitkän matkan päässä. Ja puilla on jalka, jota sanotaan juuriksi. Puissa on oksia. Ne puhuvat hitaasti, mutta varmasti. Niille, jotka osaavat kuulla.